Moro! Tuo somessa huudeltiin, että siellä Lemmenjoella on kai joku Åkerman, mikä taas tien viereen ajaa. Ja ajateltiin poikien kanssa käydä hakemassa pois kuleksimasta se sietteessä sen erikoisempi homma on. Koukkupäisiä kettinkeitä, aijeritaljoja, vaseliinia, laatikko, pakkasnestettä 30 litraa. Tervetuloa uusien videoiden pariin. Nyt on oikeasti videosarja. Tulee 3 videoa ja on tosi juttu. Me lähdetään hakemaan Åkermanni Lemmenjoelta Lapin lumoista. Ja ei oikein tiedetä, mihinkä ollaan menossa, mutta myynti-ilmoitus oli Facebookissa ja luki, että saa kokea samalla arktisen seikkailun, niin me otimme vinkistä vaariin ja puhuttiin tässä porukalla vähän. Innanmaa Ville, Pekka Kömi, Vilpola Santeri ja isäukko. Sairaseläkkeellä nivelrikosta ei pääse käveleen kuin 4 metriä, niin ajateltiin, että se on omiansa sinne tiettömään korpeen, niin siitä lähdetään katsoa, mikä projekti. Joo, ei me ihan noin rehvakkailla asenteella oikeasti lähdössä olla, mitä alkuspiikissä sanottiin, mutta tosiaan ei tiedetä oikein, millainen homma se on. Se me tiedetään, että semmoinen 40 kilometriä sillä Åkerilla pitää ajaa. Se on 80-luvun vehejä ajettu 1 000 000 tuntia varmaan ja ei nyt ehkä ihan parhaimmassa kunnossa, kun on viety sinne korpeen aikoinansa, mutta se voi jokainen alalla työskennellyt miettiä, mitä tarkoittaa, kun 16-asella Åkerilla, mikä painaa 30 tonnia, ajetaan lumihangensa 40 kilometriä, niin siinä voi sattua kaikenlaista. Tässä valmistuu rekee, jolla viedään polttoaineita, aggregaatteja sun muita kuin kerran sähköjä, sun muita ei tietystikään ole siellä, eikä matkapuhelinverkkoja, niin tällä tuetaan sitten Åkeri-hommalle kaiken maailman tarviketta ja lähimmältä autotieltä on se 40 kilometriä, mistä operoidaan. Me lähdetään täältä pääsiäisviikolla sinne ja otetaan kelkat ja mönkijät kärryyn ja meillä on tukijoita paljon tällä videolla. Tarvittaisi varmaan toi puukkosahatukijakin, kun Ville joutuu sitä korjaan päivästä toiseen. Tosiaan tukijoita on runsaasti, reissu ei ihan ilmanen tietystikään ole, kun yli viikko siellä korvessa ollaan ja niitä tulee esiin tässä videon myötä koko aika. Esimerkiksi heti tässä alussa nyt Kainuun käyttörauta toi meille pohjamuoviin ja Vammalan teollisuuspalvelu tarjosi raudat tähän rekeen, niin siitä lähtee homma käynnistymään. Ja kun tosiaan se puukkosaha ei toimi, niin Minkä takia on akkukoneet keksitty, kun bensaa myyrää vie, tosta ei akku lopu? Äijä tosiaan, on kauanko oli maanrakennusyrittäjänä, 40 vuotta? Melkein. Niin, onko ollut Åkereita? On ollut 2 kappaletta, juuri. Suunnittelen vähän listaa, että mitä toi siihen tarvittaisi. Niin täytyy kaiken näköistä olla, jos telakin lähtee pois päältä, niin ei sitä ihan enää sormin pistetä päälle. Se täytyy olla kaiken näköistä. Katsotaan listaa jo kohta. Sen takia rekeä tehdään, että siihen saadaan kaikki mahdolliset kettingit ja aggregaatit sitten kyytiin. Kyllä siitä vielä kone tulee. Semmoista viikonpäivää mä oon itse kalkuloitu, että reissu kestäisi. Päivä ajetaan sinne, kun sinne on 1 100 kilsaa tosiaan matkaa. Sitten ekana päivänä mennään Åkerin luokse ja herätellään se käymään, kun se on joku sen päivän siellä, tai joku sen vuoden siellä seissy, herätellään se käymään ja halutaan pistää ajoa käymään. Ja 40 kilsaa ammattimiehet, jotka siellä on touhunut, niin on 1,5 kilometriä tunnissa on etenemä suurin piirtein sillä Åkerilla, niin semmoinen 80 tuntia on se ajoaika, niin sen takia me ei tiedä, on tässä 5 äijääkin, että saadaan tehtyä remonttia ja osa tekee syömistä ja kone liikkuu koko aika, että pyritään semmoista 16 tuntia ainakin ensimmäisinä päivinä ajaan. Siellä ahkun tuvalla me majoittaudutaan ja sinne sitten liikutaan aina kelkoilla. Loukko.com ja PRP Finlandi on meille luvannut tarjota kunnon koneet sinne käyttöön, niin niistä sitten seuraavalla videolla, missä mennään itse paikan päälle, niin tarkemmin lisää. Tosiaan syy, minkä takia tähän on
tukijoita kerätty retkelle runsas määrä ja kerätään edelleen mukaan, on se, että jonkun verran siitä kulua tulee, kun sinne pitkälle reissulle lähdetään ja se viikko siihen myllätään ja tarvitaan monenlaista tarviketta, niin sen takia tähän on paljon yhteistyökumppaneita koitettu saada mukaan. Ja se, että mitä sille Åkerille tehdään, kun se on siellä tien vieressä, niin päätukijana projektilla on huutokaupat.com ja koko hoito myydään siellä, eli Åkermanni myydään eniten tarjoavalle huutokaupalla, ja sille on myöskin saatavilla kotiin kuljetus erittäin kilpailukykyiseen hintaan. Kuljetus Koivisto Torniosta hoitaa sen Manner-Suomen alueella ostajan pihaa, ja se oli meillä siinä vähän ajatuksena ensin, että tuleeko siitä mitään, että meillä on siellä se Åkermanni inarissa, että mitä pirua me sillä tehdään, mutta saatiin siinä joku sen puhelun jälkeen niin sovittua, että sille on kyyti, niin uskotaan, että kyllä se jollekin maatalon isännälle paskaruuman sevotukseen vie menee ja on riski kone sinne, niin semmoinen on lopun tulema siinä tarinassa. Me rakennellaan nyt tässä reki loppuun, taikka äijät rakentelee ja isäukko tekee listauksensa, niin katsotaan se vie, mitä se meinaa, että mukaan otetaan. No niin, äijä on tehnyt viikon tuota listaa, että mitä sinne mukaan tarvitaan. Kerros nyt sitten suurimmat. Aggregaatteja otetaan, se on ihan pieni. Ja sitten huom, lyhyesti. Iso ja sitten koukkupäisiä kettinkeitä, aika lailla tyrniä. Sitten vaijeritaljoja, ainakin yksi kappale. Sitten vaseliinia, laatikko ja akkuprätti, saa teloja kiristää. Pakkasnestettä 30 litraa, löpöputsari. Moottoriöljyä 40 litraa, peräöljyä 40 litraa, erilaisia tratteja, uusiokoloavaimia, hylsyjä ja sitten semmoisia kulkupäisiä, nippusiteitä, ilmastointiteippiä, löpölehtua, lemmareita, kosanipulloja toho, tarttikaapelit, tarttipilottia, akkulaturi, abikoliittimia, johtoa muutama metri, Ikakittiä, lapio, rautakankki, torkkarauta, leka ja moska, tyhjiä astioita jäteöljyä varten, rättiä, perkaleesti ja svarveeka, että saa käsiä välillä pystyä. Iso hylsysatsi ja sitten 1,5 metrin jatkoputki, kun telaputteja ruvetaan kiristelemään. Isoja kiintoavaimia, letkujaukota ja iso jakari, putkitonki. Kaasupiiri, paskakaasu kautta happi. Paskapaperi. Kiristystä paskapaperia. Lista. Telalenkkejä 10 kappaletta, jatkoholkkeja 5 kappaletta, telatappeja, niitä ohennettuja keskeltä 10 kappaletta, pultteja 50 kappaletta, telatapin lyönti työkalut. On hitsattu varsin siihen kylkeen, että siitä on helppo pitää kiinni toisaan katon legalu. Tähän tulee vielä. Alku vettä useita pulloja. Ei saa. Oliko tämä Reen ensimmäinen osa ja näitä tulee sitten 3-4 peräkkäin. Laitetaan nyt kyllä kiinni toisiinsa. Täytyy VR kysyä sponsorit kanssa, saadaan nämä romut sinne lattaan. Mistä noita ruvetaan hommaa? Joku telan lenkit, mikä maksaa 100 euroa kappaleen, niin pistetäänkö me niihin meitin kassasta, niin 500... Ei osteta mitään, mutta jostain lainaa. Saat hoitaa noin mukaan, niin kyllä me noilla pärjätään aika pitkälle. Niin kuin tässä muuten ruokatunti näkyy, niin näitä aika komeita okeripaitoja itselläkin on täällä alla, niin jos te haluatte tätä hulluttelua tukea, niin hnxkauppa.fi-sivustolla on nyt julkaistu myyntiin okeripaita. G-paita musta, missä se on tuossa rinnassa. Pienemmällä nämä on vaan meillä nämä jättiläiskokoiset, mutta sama erittäin hieno logo, mikä on poroja ja kaikkia ja operaatio Lemmenjoki 2023, niin lukee, niin tilaamalla paidan ja hinta on 50 euroa kotio toimitettuna, se on niin sanottu kannatusmaksu ja paidan saa muistoksi siitä, niin sillä voi reissuamme tukea. Reki alkaa olla valmis ja makkarat on syöty ja me ollaan valmiita lähteen pelastamaan Åkermanni. Tosiaan pääsiäistä edeltävällä viikolla on tarkoitus mennä. Mettähallitus antaa luvan siellä vain suojalumen aikaan, niin silloin mennään ja silloin toivon mukaan on suojalunta. Sinne on pekkaset anottu ja lomat, niin silloin liikantaa. Ja tosiaan paitoja tilatkaa, tukekaa meitä sitä kautta. Ja voi tukea myös muilla konsteilla, ottakaa kehenkä vaan meistä yhteyttä, pistäkää sähköpostia tai
viestiä, soittoa kelle vaan, niin pääsette mukaan reissun tunnelmaan. Tätä seurataan 3 YouTube-videon verran. Itse YouTubessa ja Instagramissa tietysti pätkää sitä reissun päältä runsahasti. Tällä hetkellä meillä on mukana näiden edellä mainittujen lisäksi, mä oikein lunttaan täältä, kun niitä on sen verran, Konekaivuu Oy Torniosta, Koiviston Ari-Pekka lähti heti mukaan, tätä on niin hullu projekti, että ehdottomasti mukana. Saunamaailma.pro, Kiviniemen Ari Sastamalasta on tainnut 15 vuotta itse siellä Lemmenjoella häärätä, niin se oli heti niin kuin, että mukana. Mauton talli, kova konekauppias, tai ei nyt työkone, vaan kaikkia hienoa flipperiä löytyy harrasteltua sun muuta Sastamalasta. Sitten anonyymi romukauppias Sastamalasta, koska Aittomäki ei halunnut, että nimeä mainitaan, niin se on mukana. Kiviniityn liikekeskus, maatalous ja autokonehuolto, niin heti tuli peukku ja vähän niin kuin tarjottiin jopa apua, että voidaan lähteä auttaakin. Siitä on muuten yllättävän moni sanoa, että tarvittaisiin siellä miehiä, niin miehiä on nyt tässä, sanotaanko noin 700 kiloa, että kaikkia muuta tarvitaan. Sitten Kymppiäm Diamond Oy, kuljetusliike, oli muuten ihan ensimmäinen, kun mä Instagramin tarinoita pistin, niin sieltä tuli heti, että ollaan mukana tukemassa sitten reissua, niin tämmöisiä tarvitaan. Motul Finland, niin kuin sanoin, niin kaikki öljyt tulee sieltä. Telilän sähkötyö, Telilä sanana on semmoinen, mikä varmasti monen, joka on kultahommissa ollut Lemmenjoella, niin tietää Telilän Amit ja Mikat sieltä, niin sukulaisia myöskin Telilän sähkötyö täältä, niin ehdottomasti mukana. Ja totta kai loukko.com, Levoranta, huutokaupat.com, joka on isoina tukijoina, niin kyllä. Pankaa seurata videoita, pistäkää kommenttia alle, mitä olette mieltä, että onko tässä järkeä vai ei, mutta eiköhän me tällä porukalla se ohkeri sieltä tien viereen. Kaikki meni piiloon tonne. Eiköhän me saa. Kyllä ne saa. Ei mitään vaikeuksia. Ei tiedä. Tilatkaa kanava, kommentoikaa, pistäkää vinkkejä. Tästä on tullut aina se, kun mä oon jollakin puhunut, niin heti tulee puolen tunnin esitelmä, mitä siellä tarvitaan mukana ja mikä siitä hajoaa ja näin. Niin niitä saa pistää tuohon alle. Me vastaillaan niihin kyllä porukalla, niin pysytään kuulolla. Kiitos, että katsoit tätä videon. Se on moro!